Hyvä Koko! Koko! Hei, kameramiehen edessä tähän matalle. Vielä näin tästä linjan liittymisen joukkueella näyttää ensimmäisenä. Ihan liian aikaisen mukaan. Ihan liian väärältä merkitellä. Mikä lippu nousi? Mutta nyt näyttää tulevaa. Hyvä Helmi! Mari! Ja Mari! Tuokse! Ollaan neljä aivan ykkösjoukkueen maalissa. Mutta tiukkaa näyttää siellä. Tätä kaksi ja tätä viisi. Meni siellä, kato niillä niin säheltä, niin sitten se tuli sitten.